Nyt ollaan Rukalla. Vien kamat autosta ensin huoneisiin. Siellä osa jo on. Tässä vielä viimeisiä tyhjentelen autosta. Mennään sen jälkeen sitten roudaamaan. Pelkkää tavaroiden kantamista täällä. Händikämpästä ei toimi jääkaappi. Onneksi täällä saatiin varakaappi. Vien se sinne kämpälle. Sitten tossa kirjekuoressa on mun vihkisormus. Kiitos vaan taikakumpojille, kun toitte se äkäshotellista tänne. No niin, nyt sitten roudaamaan. Iskä ja Vesku täällä on jo hetki tuossa jääkaapin asennuksessa. Tänne. Just tunnin kerkesi olla tässä pitkällä ja hetki aikaa unessa. Tuossa pakko nousta ylös lähteä keikalle. Eiköhän tää taas tästä vähän kahvia saa, niin pääsee hereille. Kiva keikka eessä taas. Rukalla roudataan, tänne tulee tänään pikirosti ja toi pois ja pitää antaa toisella tunnilla maassa. Me soitetaan illalla pari settiä nyt pikirostiin. Tuolla olisin halunnut olla ja oli tarkoitus mennäkin, mutta nyt ei tällä 3 päivän reissulla ehtinyt. Ehkä sit Saariselällä. Noniin, siinä on taas kamat läjässä oikeilla paikoilla. Sitten syömään. Ihan just alkamassa viimeinen keikka tällä Rukalla. Tänne on näköjään roudauksen jäljiltä jäänyt hanska. Nyt on hyvä meininki, ollaan toisella tauolla. Viimeinen keikka Rukalla. Hyvin porukkaa, tosi hyvä meininki. Taas keikka soitettu, oli mukava ilta. Tosi hyvä paikka olla keikalta. Kiitos kaikille mukana olleille, oli mahtavaa. Nyt sit vaatteiden vaihtoa ja roudaamaan. Homma siinä mallissa, että Vesku ja Iska roudaa, tallettaa nuo kamat kärryyn ja mä menen sillä aikaa hakemaan huoneesta kamat, päästään nopeammin lähteä.
kamat on autossa. Ja nyt on edessä sitten se yksi näiden reissujen ihanimmista hetkistä. Kannan nukkuvan lapsen autoon.